Jees, eli päädyttiin nyt tuossa hommata toi tankkipullo tuohon autoon. Lähdetään nyt kuukaudessa kumminkin tuonne Eurooppaan. Niin. Saattaa olla, että me ollaan jonkun verran sitten noissa kumminkin puskaparkeissa ja sitten tota, paikoissa, missä ei välttämättä koko ajan sähköä ole. Niin ei ainakaan tuu sitten sitä paniikkiä, että kaasu loppuu kesken. Me ollaan kumminkin tuossa elokuun lopussa ja syyskuun alussa, niin saattaa olla yöt ja vähän viileitä, että joutuu ehkä lämmitystäkin käyttämään. Mut joo, tänne Campco tankkipullo hommattiin. Eli siinä on toi ylitäyttö suoja, eli siihen ei voi täyttää kuin sen 80% takaisua, eli siinä on toi automaattinen. Onko automaattinen toi, mikä se nyt on nimeltä, tankkauksen lopetus. Eli sitä ei tosiaan ylitäyttää voi. Näyttää tulevat tämmöset hyvät tarrat tässä mukana. Et toivotaan, että tota, jos noita liimallisi tuohon kylkeen, niin onnistuisi vähän useammallakin paikalla, niin tota, toi tankkaus, kun siinä on monella eri kielellä kerrottu, että tämä on tosiaan tankkipullo ja tätä ei voi ylitäyttää. Ei pitäisi tulla ainakaan huoltoasemalla sitä ongelmaa, että ne ilmoittaa, että he uskoo, että toi on tankkipullo. Niin toivotaan, jos se siihen vähän auttaisi. Mutta tota, ruvetaan tuossa kohtapuoleen asentamaan tätä pulloa. Eli tota, tähän pitää kiinteästi asentaa toi pullo, eli sitä ei olla niin kuin hihnoilla pelkästään se kiinni laittaa, vaan se täytyy vetää ihan puuttaa tuohon tota, kelkkaan kiinni. Mutta ruvetaan tuossa pikkuhiljaa sitä tekemään. Tuossa mallattu tuo pullon paikka tuohon. Vähän pidempi letku me joudutaan siihen hommaamaan, että saadaan se tota, kunnolla menemään tuosta, ettei tule niin jyrkkää mutkaa tuohon pulloon. Mutta sitten kun se pullo on mallattu siihen paikalleen, niin sitten tota, vedetään tuonne merkit, mihin kohtaan tehdään reijät. Tästä on mennään. Otetaan tonne vielä merkit. Meillä jää toinen pullo jää tähän sille, että me jätetään tuo Suomi-pullo vielä tonne taakse. Ja varmaan kun tässä Suomessa liikutaan, niin aina otetaan siksi aikaa sitten tuo tankkipullo pois ja käydetään molempia Suomi-pulloja sitten, mutta tehdään nyt noi reijät tuohon valmiiksi. Niin se on sitten valmiina, kun lähdetään reissuun. Sitten kun merkattu, niin sitten porataan tuohon pohjalevyyn reijät. Vielä tuonne yksi kappale. No oli tuossa pienemmät reijät vielä, porataan sitten oikein kokoiset tuossa tuolla isommalla poralla. No, siellä on reijät paikalleen. Sitten seuraavaksi pultataan tai pullo kiinni. Sitten kun reijät on porattu, niin sitten vedetään tuolta pultilla se tuonne pohjaan kiinni. Tästä tuli mukana ne pultit. Pultit tuli mukana tässä joo. No tuolta sitten pultataan se tuonne pohjaan kiinni. Me ei tossa nyt vielä kiinni laita tuota pulloa, kun tota, tarvii tuo pidempi letku siihen hommata. Ja sitten tuossa on vielä reissui tässä Suomessa, niin kun lähdetään lomalle, niin käydetään noita Suomen pulloja. Mutta nyt siellä on valmiit paikat tehty ja sitten vaan vedetään kiinni. Ja käydään tuossa ennen kuin lähdetään reissuun, niin käydään vielä tekemään tuo kaasukoeponnistus. Ja samalla ne saa vaihtaa siihen pidemmän letkun tai katsovat sitten, että mikä siinä on se paras ratkaisu siihen, että laitetaanko siihen pidempi letku vai joku kulmapala, millä sitten tota, saadaan tuo letku kulkea tuosta vähän suoremmin, ettei tule niin iso mutka. No niin, nyt olisi tuota, tankkipulloni pultattu tuonne levyyn kiinni. Eli se tulee tuolta
altani kolmella tommosella pultilla tuohon kiinni. Elikkä se pitää olla tuossa niinku lain mukaan niin kiinteänä se pullo, että sitä se ei saa olla niinku irtonaisena tuota, tässä kelkassa tai kotelossa. Laitettiin tietysti nyt vielä noin hiinat tuohon paikalle, ettei ne roikut tuolla, mutta muuten se on siinä kiinni. Vähän pidempi pletkö jouduttiin tähän nyt vaihtamaan ihan sen takia, että olisi tullut liian isoja mutkia muuten siihen toiseen letkuun. Niin se käytiin tässä nyt vaihtamassa ja itse asiassa samalla kun se tehtiin tuo koeponnistus tuolle kaasulle ja tehtiin vähän huoltoa tuohon autoon, niin samalla sitten tuo kaveri vaihtui sitten tuon letkun tuohon paikalle. Ja itse asiassa sitten samalla sitten katsottiin sitten noin myös, että se tankkipullo on oikein asennettu tuohon paikalleen, eli että se on pultattu tuohon kiinni. Niin on ihan oikea oppisesti. Ja me nyt ei laiteta tähän ulkopuolista niin tankkauspaikkaa tähän autoon, koska me aina talveksi vaihdetaan sitten nämä taas suomipullot tämän tankkipullon tilalle tänne. Eli se tankataan tästä suoraan tästä pullon kyljestä, eli siihen ruuvataan tuo adapteri kiinni, kun mennään tuohon huoltoasemalle ja sieltä sitten tankataan, mutta katsotaan jossain vaiheessa reissussa, niin voidaan sitten ottaa pikku pätkä. Mutta eipä se nyt oikeastaan muuta. Toinen pullo meillä on tuolla vielä paikallaan, eli se on tuommoinen hätävarapullo tuossa sitten, että tuonne Eurooppaan lähdetään, että jos nyt sattuu, että loppuisi tuosta kaasu jostain syystä, niin voidaan sitä sitten vielä käyttää, mutta pääsääntöisesti nyt tullaan käyttämään tuota pulloa tuossa tuon Euroopan reissun ajan. Ja sitten kun tullaan taas Suomeen takaisin, kun tää Suomessa ei oikein pysty näitä pulloja hirveästi tankkaamaan, niin sitten käytetään 12 kilon suomipulloa täällä ihan niin kuin Suomessa liikkuessa. Mutta eipä tässä oikeastaan pullossa mitään sen ihmeellisempää on. Että tosiaan mittarit tuossa on päällä, mistä näkyy tuo määrä, paljonko siellä on kaasua. No nyt se on tietysti ihan tyhjä, mutta meillä on myös tuo sitten sovelluksella toimiva tuommoinen anturi tuolla pohjassa kanssa, mistä me nähdään sitten tuosta vaikka kännykältä tai tabletilta suoraan, että paljonko siellä on kaasua siellä pullossa. Helpottaa pikkusen sitten tiedetään, että mitä siellä on jäljellä. Mutta eipä tässä varmaan tämän ihmeellisempää. Muuta kuin palataan taas seuraavalla kerralla.